Hei, olen Anniina Makkonen, tuleva johtamisen ja viestinnän tradenomi. Etsin työtä, joka tarjoaa minulle haasteita. Ja tämä on minun tarinani. Mä aloitin mun työurani silloin, kun mä olin 16-vuotias. Mä työskentelin silloin äitini kanssa kahvilatyössä. Työskentely yhdessä äitini kanssa oli melkoinen tahtojen taistelu, mutta se oli myös erittäin palkitsevaa. Äidiltäni olen oppinut korkean työmoraalin, positiivisen ja ahkeran asenteen työntekoa kohtaan. 17-vuotiaana hain kosmetologikouluun jatkamaan opintoja ja pääsin sinne. Ja kun mä aloitin mun opinnot, mä muutin myös omilleni asumaan. Vuokrarahatkin oli tienattava jostain, joten jatkoin työskentelyä iltaisin sekä viikonloppuisin koulun ohella kahvilatyössä. Kun mä täytin 18, aloin työskentelemään erilaisissa PR- sekä edustusalan tehtävissä, tein myös juontokeikkoja sekä mallintöitä. Silloin tuli reissattua jonkun verran ympäri Suomea ja se oli todella palkitsevaa aikaa, koska silloin tapas paljon uusia upeita ihmisiä. Mulle tarjottiin myös kausiluonteista kahvilaesimiehen paikkaa, jonka mä tietenkin otin vastaan. Se oli iso haaste nuorelle tytölle olla esimiehenä, mutta se on opettanut mulle organisointitaitoja, päättäväisyyttä. 2011, kun mä sain paperit kosmetologikoulusta, mä työllistyin apteekkiin kosmetologiksi. Mä työskentelin siellä ihonhoidon spesialistina sekä teknisenä työntekijänä. Ja Anniina Makkonen oli aivan erinomainen henkilö meidän kosmetiikkaosaston henkilökunnassa. Asiakaspalvelijana hän lähestyy asiakkaita hyvin luontevasti ja on myötäelävä, osallistuva asiakkaiden ongelmien ratkaisuun ja myöskin muuten tulee kaikenlaisten ihmisten kanssa erinomaisesti toimeen. Kuitenkin musta tuntui siltä, että mä haluan haastaa itseäni ja opiskella vielä lisää. Ja mä lähdin sitten opiskelemaan Lahden ammattikorkeakouluun johtamista ja viestintää. Pääsin kouluun sisään. Vuonna 2013 mä muutin Hollantiin, jossa mä opiskelin kansainvälistä kauppaa ja markkinointia. Kun mä palasin Suomeen kesällä, oltuani puoli vuotta opiskeluissa ulkomailla, mä sain työharjoittelupaikan osuuskauppa Hämeenmaalta. Mä työskentelin siellä muun muassa myyntipäällikön tuessa sekä tein erilaisia myynti- ja asiakaspalvelutehtäviä. Työharjoitteluni poiki stipendin parhaasta työharjoittelusta S-ryhmällä. Työharjoittelun jälkeen opinnot jatkuivat vielä ja työskentelin erilaisissa varastoalan projekteissa sekä sain työpaikan HR-assistenttina. Ja nyt vuonna 2014 mä valmistun johtamisen ja viestinnän tradenomiksi ja olen valmis ottamaan uuden haasteen vastaan. Olenko minä sinun tulevaisuutesi työntekijä? Kutsun minut työhaastatteluun.